very good evening from Finland, from over the Arctic Circle. Oikein hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa tämän iltaiseen mietiskelyyn. We warmly welcome you into our tonight's meditation. The night is here. We have from Ask Project our Soul of Nations meditation. Nyt Ask-projektistamme kansojen sielu-mietiskely. We are really now in the darkness and it's pouring snow again. Yeah, believe it or not, we are already in the nearing winter time and it's stormy outside. We hope that our broadcast is going to stand and the link is going to be strong and fluent. So keep your thumbs up and send your inner help. Toivomme, että lähetys pysyy voimakkaana ja jatkuvana, sillä täällä taas puottaa lunta taivaan täydeltä ja on myrskypään päällä. And this is going to be our theme tonight about these storms everywhere, but in that sense how they are human-based. And what do I mean in that? We will study together. Me keskittäydymmekin tänä päivänä näihin myrskyihin ja erityisesti siinä aspektissa, mikä on ihmisen aiheuttamaa. DK talks about that the book, I don't recall what was the book, but he was saying that what makes you think that if the weather is affecting your modes and affects humanity. So what makes you think that you are not affecting the weather? DK sanoo kirjassa, jota nyt en muista missä kirjassa se oli, että mikä saa ajattelemaan niin, että jos kerta ilma vaikuttaa mielialoihinne, ettettekö te vaikuta ilmaan. And if you think about when you open the news and you see the hatred and the different groups taking even stronger stand and holding in their own opinions, that how this growing inner instability is really one of the reasons why the nature beings and especially the beings of the air or gaseous plane is and on astral plane, they are really affecting what we are seeing. Se, että meillä on aina näitä ryhmiä, eri puraisia ryhmiä toinen toistensa kurkuissa, vaikuttaa luonnon olentoihin ja elementaaleihin, erityisesti näihin kaasumaisiin olentoihin ja sitten myöskin tunnetasolla, emotionaalisella tasolla oleviin olentoihin. That's why it is important for us human beings trying to hold this kind of reasonable point at the moment. Everyone must be heard. That is the principle of the soul. Jokaista tulee kuunnella. Se on sielun prinsiipi. But also we must learn from the past and that we will not go anywhere if we are not able also to forgive and also to go forward. Just go forward. Me emme myöskään pääse mihinkään, jos emme opi antamaan anteeksi ja vain menemään eteenpäin. Todellakin vain menemään eteenpäin. We have wounds, but the disciples are those who are supposed to be on the level that we are looking things, we ourselves, we have made mistakes and we have done wrong as well. So if another one is doing wrong, we in reasonable sense we have to try to learn from the past and just move on now. Meidän tulee ymmärtää se, että me kaikki olemme tehneet virheitä menneisyydessä ja järkevällä tavalla meidän tulee nyt mennä eteenpäin. So we will start our meditation. I will read something what DK actually said.
he was mentioning about that the seeds of evil are in every country. Pahan siemeniä on joka maassa. So we cannot find any single place on earth that would be only good and something which is only bad. Me emme löydä mistään maailmankolkasta jotakin, mikä on vain hyvä ja joku, mikä on vain pahaa. But we have societies and countries, nations which are more advanced and then who are supposed to keep the spiritual values, the values that we should follow. Mutta meillä on maita, jotka ovat kehittyneempiä, joiden tulisi ylläpitää henkisiä arvoja ja osoittaa tie näille henkisille arvoille. Our work is about the supporting and trying to strengthen the spiritual values in every country. Meidän tulisi ylläpitää henkisiä arvoja kaikissa maissa. This is one of the part of our meditation, that we take a stand in our own country and call upon the spiritual values in our own country. Ja meidän tulisi oman maamme puolesta pitää kutsua yllä, henkisten arvojen kutsua yllä. So we will now move forward and we start our work. Nyt menemme eteenpäin ja aloitamme meidän työskentelymme. Endeavor now consciously to align or link with your soul, mind and brain so that there is a direct and free inflow from the higher self to the lower. Nyt tietoisesti virittäydy sieluusi, mieleesi ja fyysisiin aivoihisi, täten muodostaen suoran ja vapaan sisäänvirtauksen korkeammasta itsestäsi alempaan itseen. And we will also breathe in the white light. Hengitämme valkoista valoa. Register now your relation to the hierarchy. Rekisteröi nyt suhteesi hierarkiaan. Via your own group of disciples, oman oppilasryhmäsi kautta. And we link up with the Christ. Linkkiydymme Kristukseen. Thus focusing yourself in as high a consciousness as you are capable of achieving, ja täten keskittäytyen niin korkean tietoisuuteen kuin sinulla on vain mahdollista saavuttaa. In that consciousness we link with our own triangle work, ja täten myös linkkiydymme omaan kolmiotyöskentelyymme. Let the flow of love to be distributed from your heart to your group members. Anna rakkauden virran virrata ryhmän jäseniisi. Both in your triangle group members as the members of this group, which is now at present. Yhtä lailla kolmioiden jäsenille kuin myös tämän ryhmän jäsenille. We link with the three Buddhas of activity in Shambhala. Linkkiydymme myös kolmeen aktiivisuuden Buddhaan Shambhalassa. And we know that they can energize the triangles network for protective purposes. Ja tiedämme, että he voivat energisoida kolmioverkostoa suojelutarkoituksessa.
Let us recognize the world situation. Huomioikaamme maailman tilanne. We recognize the pain and the distress in the world. Huomioimme maailmassa olevan tuskan ja ahdistuksen. And we prepare to call for help. Valmistaudumme kutsumaan apua. May the idea of goodwill and support work out into the world of humanity. Työstököön hyvän tahdon ja avunannon idea ihmiskunnassa. May our call awaken the goodwill and will to good. Herättäköön kutsumme hyvän tahdon ja tahdon hyvään. Blending the forces in closer unity in humanity. Yhdistäen voimia läheisempään ykseyteen ihmiskunnassa. May our call unite all who recognize the work of the hierarchy. Yhdistäköön kutsumme kaikki ne, jotka tunnistavat hierarkian työn. And evoke a desirable reaction in the work of the disciples. Ja saakoon se aikaan toivotun reaktion oppilaiden työssä. We are now in the energies of the Libra. Me olemme nyt vaan energioissa. So let us invoke the Prince of Peace and gather around him. Kutsukaamme nyt rauhan prinssiä ja kokoontukaamme hänen ympärilleen. We stand in union with the spiritual army of the Christ. Seisomme ykseydessä Kristuksen henkisessä armeijassa. Demanding that the good manifests on earth. Vaatien, että hyvä manifestoituu maan päälle. And let us say together, we have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Sanokaamme yhdessä, me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And let your heart reach him. Anna sydämesi saavuttaa hänet. Respond to the energies of the Christ. Vastaa Kristuksen energioihin. And welcome his presence. Ja toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Stand as a pillar of light. Seiso valon pilarina. Aligning with the second aspect of divinity, love wisdom. Virittäytyen jumalalliseen toiseen rakkausviisausaspektiin. And let us call the forces of light for aid. Kutsukaamme nyt valon voimia apuun. Reflect the words of the Christ. I am the light of the world. Pohdiskele Kristuksen sanoja. Minä olen maailman valo.
help, let us realize the occult fact that Master DK reminds us. Kun pyydät apua, muista mestari DK:n muistuttama okkulttinen tosiasia. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. And we focus in different groups of people on earth. Ja fokusoimme erilaisiin ihmisryhmiin maan päällä. Today there are those in every land who are rapidly becoming aware of the soul as a controlling factor in consciousness. Tänä päivänä on olemassa jokaisessa maassa niitä, jotka nopeasti tulevat tietoiseksi sielusta hallitsevana tosiasiana tietoisuudessaan. Who respond to world affairs and conditions increasingly as souls, jotka vastaavat maailman toimiin ja olosuhteisiin kasvavasti sieluina. And who can therefore be trained to work upon the physical plane, ja joita sen tähden voidaan kouluttaa työskentelemään fyysisellä tasolla. Who can institute and carry forward the task of invoking the higher spiritual forces, jotka pystyvät käynnistämään ja kantamaan tehtävää eteenpäin kutsumalla korkeita henkisiä voimia. And thus reinforcing the efforts of the great white lords, ja täten vahvistamaan suuren valkoisen lordsin pyrkimyksiä. When we send forth our invocation and our call for aid, we try to have a real inner contact. Kun pyrimme kutsumaan apua ja kutsumaan, me pyrimme saamaan aikaan sisäisen kontaktin with the spiritual lives and the divine embodied energies, henkisten elämien ja jumalallisten ilmenevien energioiden kanssa, as well as with the hierarchy, kuten myös hierarkian kanssa, in order to bring about the manifestation of the soul of humanity on earth, ja täten saamaan aikaan ihmiskunnan sielun ilmenemisen maan päällä. And the qualities of the subjective and inner divine life, which all outer forms veil, ja subjektiivisen ja sisäisen jumalallisen elämän ilmitulon, jotka kaikki ulkoiset muodot kätkevät. This invocation by humanity is now for the first time possible. Tämä on ensimmäistä kertaa mahdollista ihmiskunnan taholta saavuttaa tällaista aikaan. And one of the key things for that is the following. Ja yksi eräs avainasioista tähän on seuraava. Let us now align with the divine third aspect of creative intelligence, the Holy Spirit. Virittäydy nyt jumalalliseen luovaan älykkyyden kolmanteen aspektiin, pyhän henkeen. And we call upon the men and women of goodwill. Kutsumme hyvän tahdon miehiä ja naisia. And reflect
the words of the Christ. Love thy neighbor as thyself. Ja virittäydymme Kristuksen sanoihin. Rakasta lähimmäistäsi kuten itseäsi. And thus we work and think and feel as souls as a group. Ja täten työskentelemme, ajattelemme ja tunnemme kuten sielut, kuten ryhmät. We subjectively focus upon the world thinkers. Subjektiivisesti virittäydymme maailman ajattelijoihin. The world scientists and researchers. Maailman tiedemiehiin ja tutkijoihin. The head of organizations, organisaation johtajiin. Government leaders and heads of the countries, hallitusten johtajiin ja maiden päämiehiin. Groups and churches of all kinds, kaikenlaisiin ryhmiin ja kirkkoihin. All who can swing their many adherents into united activity. Kaikki niin, jotka voivat kääntää monet kannattajansa yhdistyneeseen toimintaan. We invoke the soul of humanity. Kutsumme ihmiskunnan sielua. We stimulate the souls of humanity everywhere and in every country by the increasing the inflow of the Christ principle of love. Stimuloimalla ihmisten sieluja kaikissa maissa ja lisäämällä Kristusrakkausprinsiipin sisäänvirtaamista kaikkialla. And let us really align with these words and let these energies, the Christ principle of love, pour through us. Ja vuodattukoon Kristus-prinsiippi, rakkaus ryhmämme kautta, which will express itself in the world, in understanding, goodwill, cooperation and peace. Ja mikä ilmentää itseään maailmassa ymmärryksenä, hyvänä tahtona, yhteistyönä ja rauhana. And we start our work of today. Ja nyt aloitamme tämän päivän työn. So we will study 3 places. Me katsomme 3 paikkaa. And then in the end we will work together in silence in some minutes. And in those times you can use your own invocation and your prayers. But when we go through these different parts of the world, and we are now looking these again, the climate changes, let us understand that it is the hatred in humanity which will now make possible for those very strong elements in the world to take over. Kun katsomme näitä eri paikkoja, niin katsomme niitä sillä silmällä, että ihminen saa aikaan vihallaan joka paikassa epätasapainon elementeissä. Hitting into, we just look some of these images. Katsomme vain joitakin näitä kuvia.
This was caused by the earthquake nearby. It was 7.5 magnitude. And this is the danger when the earthquake is happening underneath the sea, that the waters then start to move. Ja tuo on tietysti se asia, mikä tapahtuu, kun maanjäristys on veden sisällä, niin vesimassat lähtevät liikkeelle. There are only a few images. Tässä on vain muutamia kuvia. But the power of the water when we see the masses of water moving, it indicates us and symbolizes us what the astral nature will do when it is under the out of control. Ja me näemme, mitä nuo vesimassat symboloiden meidän tunnekehomme, miten ne saavat aikaan, kun se on kontrolloimatonta. It was the island of Sulawesi where it hit the most, and there had been the city Palu where the waters really went over. There are at the moment around 500 deaths. On noin 500 ihmisiä, joka on ilmoitettu kuolleeksi. But then over 500 are hurt, injured, ja 500 on loukkaantunut ja sairaalahoidossa. But here we see again this human destruction, the destruction in everything where people are trying, all these volunteers are trying to find people, and it has been said by officers that it is going to be more than this 500. Viranomaiset sanovat, että tulee olemaan enemmän uhria kuin vain nuo 500. But this is giving for us this understanding about this, how huge is the work, what has to be done. Tästä näemme, kuinka suuri on tuo työ, mitä tulee tehdä. Indonesia went 2004, another huge tsunami. 120,000 people died then, and now again all of the volunteers and official staff is needed. Ja nyt jälleen kerran vuonna 2004 Indonesiassa oli 120 000 kuolonuhria. Nyt kaikki viranomaiset, armeija, the national police, the fire departments, kansallinen poliisi ja palokunta and health and emergency groups are now in work and called forth. Nämä ryhmät kaikki, terveys- ja hätäryhmät ovat kutsuttu paikalle. So our work is now trying to help these groups who are helping there. Because there was coming just news, this island, because it is island, it's very difficult to get there. There are no roads at the moment, all the electricity is cut. Tuonne saarelle on hyvin vaikea mennä ja päästä. Kaikki on sortunut, ei ole teitä eikä ole sähköä. So we just have to imagine now and align these pain in our brothers and sisters. And in that sense we work with our prayers and with angels and try to get help
for the people, and also these groups, as I said, who are helping now and volunteers, that they can stand and they are able to organize and help people. So now we will have about 3 minutes silence. Ja nyt pidämme noin 3 minuutin hiljaisuuden. brothers and sisters in those areas in Indonesia be blessed and supported. And then we will now move into Greece. Ja nyt muutamme kohteemme Kreikkaan. It is told that there are now coming also very, very strong storm, which is almost hurricane. Tämä myrsky, joka Kreikkaan on nyt tulossa, on hurrikaanin, melkeinpä hurrikaanin vahvoinen. There are huge rains at the moment and winds already in Greece. Kreikassa on jo suuria ukkosia ja sateita, but it's not yet hit, but it is nearing. Se ei ole vielä iskenyt, mutta lähestyy. And during this coming weekend,
tämän viikonlopun aikana. Here we see these comparison with the hurricane and this Mediterranean hurricane. So there are some differences and you can look that from the screen. On olemassa eroja, mutta kuitenkin näette tuolta screeniltä. And they are saying in meters this the hardest wind will be about 45 meters per second. So it is certainly a kind of wind which will take you if you happen to be there. So you cannot stand that kind of wind without falling. Se on kuitenkin niin kova tuo tuuli, että ei pysy pystyssä, jos sattuisi tuohon puuskaan tulemaan. And here we see authentic image of that storm nearing the Greece. Ja tässä näemme autenttisen kuvan tuosta myrskystä, joka lähestyy. And again, as said, these storms are now going all around as they were in the Atlantic Ocean. Nuo myrskyt ja hurrikaanit, jotka olivat Atlantilla, they are now reflecting on other parts of the world. So let us now have 2 minutes silence and we will call upon help for coming weekend for Greece. Ja kutsumme tulevan viikon lopun ajaksi apua Kreikkaan.
and all of those are now islands as we can recognize. There has come a typhoon which has been really heavy. The typhoon has been going along this island line. Ja tuo taifuni on kulkenut pitkin tuota saarijonoa Okinawan saarella. Se on tällä hetkellä. It has caused a lot of again physical damage, hyvin paljon konkreettisella tasolla olevaa vahinkoa. The huge, there you can see about this, the power of the wind and the water. Comparison to those tiny boats, how high these waves have gone. Ja tässä näemme kuinka mielettömän korkeita nuo aallot ovat olleet. But there has not been a huge amount of lost of people, but there are still around 50 people. But still the winds are very powerful, and they are going around 70 meters per second. Ja ne kulkevat nuo tuulet noin 70 metriä sekunnissa. So very strong. And then the rains are now pouring and there are floods. And then there was an earthquake in the island of Hokkaido, and it was 6.6 magnitude. So there is a lot of movement now in Pacific Ocean and around the world. All kinds of storms now are going around. There is authentic image of the whale. Tässä näette autenttisen kuvan tuosta pyörteestä. So let us again meditate and call help for our brothers and sisters in Japan. And let us call wisdom how to address to these challenges in humanity. And we will have 2 minutes silence. Ja ylläpidämme 2 minuutin hiljaisuuden.
to really reach the energies of Libra, the peace within. Pyri saavuttamaan vaan energiat, sisäinen rauha. Aligning with those great ones who constantly look upon the human affairs. Ne, jotka katsovat lakkaamatta ihmisten toimia. Align with those enlightened human beings who are constantly praying for humanity. Virittäydymme nyt myöskin niihin ihmisiin, valaistuneisiin, jotka lakkaamatta rukoilevat ihmiskunnan puolesta. Can we step into their realm of energy? Voimmeko astua heidän luomaan energiapiiriin? We have been looking 3 places on earth where these storms are rampant. Olemme katsoneet 3 maaplaneetalla olevaa kohtaa, joissa nuo myrskyt riehuvat. Let us breathe in calmness. Hengittäkäämme rauhaa, tyyneyttä. Katso maailmaa, kuten katsoisit avaruudesta. Or from the top of the mountain, taikka vuoren huipulta. Breathing in calmness and peace. Hengittäen tyyneyttä ja rauhaa. Bringing in the new world, tuoden uuden maailman. Invoking the Christ principle in all lands, kutsumalla Kristusprinsiippiä kaikkiin maihin. Invocation of the Christ principle is carried forward by true believers in all lands. Kristusperiaatteen kutsua kannetaan eteenpäin todellisten uskovaisten kautta jokaisessa maassa. Who addresses themselves to the Christ, jotka valmistavat itsensä Kristukselle. No matter under what name they recognize him, riippumatta siitä, millä nimellä he hänet tunnistavatkin. And then with love in their hearts to him and their fellow men, ja siten rakkaus sydämessään häntä ja lähimmäisiään kohtaan. Seek to ameliorate world conditions, etsivät parannusta maailman olosuhteisiin. To end hatred, lopettaa vihanpito and misery ja kurjuus. And demonstrate goodwill everywhere, osoittaen kaikkialla hyvää tahtoa.
This refers to the first stage of evoking the response to love and understanding in human hearts and minds. Tämä viittaa ensimmäiseen tasoon, joka saa aikaan vastauksen rakkauteen ja ymmärrykseen ihmissydämissä ja mielissä. As the result of the invocation of the Christ and of the Christ principle, tuloksena Kristuksen ja Kristusprinsiipin kutsumisesta. Ponder on these words and see on every plant the process going forward. Pohdiskele näitä sanoja ja näe prosessin menevän eteenpäin joka maassa. And we sound the great invocation. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. From the center which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Let light and love and power restore the plan on earth. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. And let us align with the first aspect of will and power. Pirittäytykäämme nyt jumalallisen tahdon ja voiman ensimmäiseen aspektiin. And call the spirit of peace for aid, kutsuen rauhan henkeä apuun. Reflecting the words of the Christ, my peace I give unto you. Pohdiskelen Kristuksen sanoja, rauhani minä annan teille. And let us see now the Christ in all of the countries, ja näkäämme nyt Kristus kaikissa maissa, in the heart of every single nation, jokaisen maan sydämessä, and in the midst of the sorrow and pain and destruction in those areas that we were looking today. Ja myöskin Kristus kaikessa siinä surussa ja tuossa, mitä katsoimme tänä päivänä. O Lord of light and love, come forth and rule the world. Oi valon ja rakkauden Herra, tule esiin ja johda maailmaa. May the Prince of Peace appear and end the warring of the nations. Ilmestyköön rauhan prinssi ja lopettakoon kansojen taistelu. May the reign of light and love
and justice be begun. Alkakoon valon, rakkauden ja oikeudenmukaisuuden hallintokausi. Let there be peace on earth, and let it begin with us. Tulkoon rauha päälle maan ja alkakoon se meissä. Thank you, dearest friends, and let us work with these energies, still continue them in our hearts. The world needs at the moment a lot of inner support. Ylläpitäkäämme tätä tietä ja työtä itsessämme, sydämessämme, sillä maailma tarvitsee tällä hetkellä todella paljon apua. We will continue also today in 2 hours. We will have a short meditation and cooperation with the Deva Kingdom, because today is Archangel Michael's day, and we start that at 8 p.m. GMT. Aloitamme tänä iltana vielä kello 11 Suomen aikaa tämmöisellä erityislähetyksellä, koska tänään on niin sanottu arkienkeli Mikaelin päivä ja työskentelemme hetken aikaa ihmiskunnan ja Deva-evoluution puolesta ja kutsumme enkeleitä. Sydämellisesti tervetuloa myös tähän lähetykseen. And then tomorrow we will continue with the invocation of money and resources for the hierarchical purposes. Ja huomenna jatkamme kutsumalla rahaa ja varantoja hierarkisiin tarkoituksiin. So until today, warmly welcome to meditate still again with us. Ja sydämellisesti vielä tämän iltaiseen lähetykseen. And now namaste from the very stormy Lapland. Ja nyt namaste täältä melkoisen myrskyävästä Lapista. Thank you and lots of love. Paljon kiitoksia ja paljon rakkautta.